Kainuun museon perusnäyttely esittelee monipuolisesti ihmisten elämää sieltä aivan jääkauden jälkeen lähelle viime vuosisadan puoltaväliä. Tämä Kainuun museo on saanut alkunsa 1930-luvulla Kainuun museoyhdistyksestä ja 1977 museo siirtyi Kajaanin kaupungille. Mutta me ollaan Kainuun museona koko maakunnan museo ja esitellään täällä koko Kainuun monipuolista ja rikasta historiaa. Täällä Kainuun museolla meillä on esillä kaikista tärkeimmät kainuulaisten historian aarteet ja tämä museon perusnäyttely kuvaa hyvin kainuulaista kulttuuria. Täällä yhtenä nostona esihistorian ajalta haluan nostaa esiin tämmöiset upeat hopeiset kaularenkaat, jotka on löytynyt tuolta Puolangalta 2010. Ja nämä on semmoiset kaularenkaat, että samanlaisia löytyy ympäri Eurooppaa ja Inarijärven rannalta. Nämä on tuolta noin vuodelta 1000, joten ihmiset on kyllä käynyt kauppaa silloin vilkkaasti tänne Kainuuseenkin ympäri Eurooppaa. Sitten täällä yhtenä esimerkkinä, mitä Kainuun museolla esitetään runsaasti, on raudanpolton historiaa. Meillä on hirveän mielenkiintoisia löytöjä täällä, esimerkiksi Äkälänniemen raudanpolttolöytöpaikka, joka on yksi Suomen vanhimpia. Ja täällä esitellään myös vähän tämmöistä tuoreempaa perintöä, esimerkiksi tommipuukkoja, joita edelleenkin ainakin Hyrynsalmella osataan valmistaa. Ja tommipuukko on hyvin tyypillinen kainuulainen esine ja käsityön taidon näyte. Kainuun museolla esitellään myös kainuulaisille hyvin tyypillisesti metsästyksen ja kalastuksen historiaa ja myös helmenpyynnin historiaa. Raakku nousikin ihan vasta meille taas hyvin ajankohtaiseksi aiheeksi, mutta se on ollut tosi tärkeässä roolissa Kainuussa pitkään ja helmiä on kyllä pyydetty ja ihminen on ollut raakun pahin vihollinen, mutta täällä me myös muistellaan tätä helmenpyynnin historiaa. Tehtailija Herman Renfors ja hänen kaksi sisarustaan Maria ja Anna olivat Kainuun ensimmäisiä valokuvaajia ja heidän ansiostaan meillä onkin jäljellä niin paljon valokuvamuistoja Kainuusta yli 100 vuoden takaa. Sitten täällä sängyssä, jos katsotaan tuonne petiin, niin siellä on peitteenä peilikäs. Peilikäshän on meille hyvin tyypillinen raanumalli. Ja peilikäs on nimenomaan ollut alkujaan peite. Sitä on käytetty hevosen loimena ja sitten se on vasta myöhemmin siirtynyt seinätekstiiliksi. Ja täällä meillä on nähtävillä peilikäs peitteenä. Peilikäs on valittu myös kansalliseen elävän perinnön luetteloon. Kainuun museolla pääsee toki myös tutustumaan rikkaaseen tervaperinteeseen. Eli meillä on täällä tervahaudan pienoismalli, aivan oikea tervatynnyri ja myös tervaveneen pienoismalli. Tervaveneitä löytyy vielä onneksi ympäri Kainuun, varsinkin kotiseutumuseoista tai pienemmistä paikallismuseoista. Meillä on täällä nyt tuo pienoismalli esillä, mutta tervan poltto oli Kainuussa kyllä todella merkittävää koko 1800-luvun. Kainuun museon perusnäyttelyssä tutustutaan myös Kajaanin kaupungin historiaan vähän tarkemmin ja myös Kajaanin kirkkojen tai Kainuun kirkon historiaan. Täällä hyvin suositussa pienoismallissa on nähtävillä Kajaanin keskusta vuonna 1939, eli ennen sotia. Ja siinä joka ikinen talo ja piha on rakennettu todella aidosti ja sen mukaisesti, mitä kaupunki silloin oli aikaa ennen sotia ja ennen pommituksia ja tulipaloja. Kainuun museolta löytyy meille kovin merkittävän Elias Lönnrothin oma vitriiniosio, jossa on Lönnrothille kuuluneita esineitä. Elias Lönnroth asui Kajaanissa 20 vuotta toimien piirilääkärinä ja kokosi täällä asuessaan Kalevalaa. Ja me ollaan tosi iloisia, että meillä on näin runsaasti Elias Lönnrothille kuuluneita esineitä täällä esillä. Joten tervetuloa tutustumaan myös Kalevalan kerääjään tarkemmin. Kainuun museoon on myös vapaa pääsy ja lisäksi, jos haluat, niin varaa ihmeessä opastus. Opastuksetkin ovat virka-aikaan maksuttomia. Tervetuloa!